Terve YouTube taas kerran jälleen. Nestlen Lion Brownie Style patukka runde testaa. Joten, eiköhän suklaalta se mais. Varmaan maistuukin, mutta haiseeko se? Haisi. Tai anteeksi tuoksuu. Minkälainen makujen sinfonia onkaan tää. Brownie on mun mielestä ihan hyvää. Kyllä. Jep. Voisi nostaa uudelleen. Yleensä en hirveästi ostaa tällaisia patukoita, mutta 4/5. Toimii. Jes. Ei mulla muuta. Se on moi.